Karvainen peli. Tomppa on karvainen peli. Oikein hieno on. Iso on. Oikein sileä on. Noin hyvä on. On. Päivystykseen esittelemään, äidinkielen opettaja päivystykseen esittelemään mun uutta mielipidekirjoitusta. Se olisi mun tehtävä nyt tänään mennä sinne päivystykseen. Katsokaa. Tää tänään. Joo, täytyy kyllä sanoa, että kylillä on kyllä aika lumetonta, hyvinkin lumetonta, mutta ei täällä Montussa vaan, ei perse. Niin, ei täällä tosiaan vielä hätäpäivää. Vittu. Mä aloin tossa miettiä, että sehän on taas omenapuita ruvettava leikkaa, kun kesä on tullut. Ja tää on, meni kuolemaa tää punakaneli, kun mä kerran leikkasin sitä liian innoiskaasti. Ja vaikka se kuoli, niin siitä on kasvanut uusi puu tilalle samasta juuresta. Tosi isohan tää nyt oikeesti on jo. Tää jo, kun ehkä paljon tää on, 3 vuotta vanha tää puu oikeesti. Tosi 3-4 vuotta, tosi voimakkaasti kasvaa silloin se ison puun juuri siellä, niin sillä on suhteessa sitten enemmän sitä kapasiteettia, se vanha juuristo, mikä oli tätä paljon isommalle puulle tavallaan suunniteltu, niin nyt imee sitten voimakkaasti. Jänis syönyt aika pahasti, vaikka tuo verkko on tuossa ollut koko ajan, mutta tosi voimakas haarautuminen ja pitkä vuosikasvu, tämmönen 30-senttinen. Ja mä oon tätä
niinku viime vuosina aina leikellyt näitä latvoja just poikki saksilla, puutarhasaksilla, että tää haarautuisi, ja se on haarautunut aika hyvin, että tät vois vielä tänä kevään vähän latvoa ja osan ehkä latvoista jättääkin ja sit vois pistää painoja, että sais tän kasvamaan. Nyt tää on aika suoras. Mä just mietin, että mä nelosluokalla aloitin tää omenapuuleikkuu homma. Mä olin verstailla puutöissä veistelee jotain eläimiä ja kuuntelin iskelmäradioa ja oi saatana. Sieltä sanottiin, että nyt on se aika, kun pitää leikkaa omenapuut. Mä mietin, että jaha, en oo leikannut, mutta opetellaan. Sitten katsoin netistä jotain ohjeita ja sitten tekemällä tietysti oppinut, mutta ensin ohjeita ja sitten itse siitä eteenpäin, että aika pitkästä tavallaan nuoressakin iässä jotain traditioita pystyy ihmisellä olla, että tää on sitten joku 10. vuosi melkein. Mut näin sitä niinku nuoreekin ikää mahtuu ja vittu. Mahtuu juttu ja semmonen hieno keväinen rituaalihan se aina on, kun puita leikellään. Mä aina monelle päivälle se jaan, että kevään hekumallista nautintoa. Ai saakeli! Sais mahdollisimman monena päivänä naatiskella. Tätä mä oon joskus leikannut tätä luumuahnaa. Luumut on paljon herkempiä, mutta siitä sitten keskeltä yksi haara jo kuoli ja mä sit sen taisin viime kevään saha pois, mutta se onkin hyvä, niin jäi tämmönen valosa reikä, niin nää loput tää on tosi vähän tehnyt, niin kun tää on viimeksi tehnyt hyvän sadon varmaan 6 vuotta sitten, niin nyt kun siinä ei ole tuota keskellä varjostamassa, niin toivottavasti saa valoa ja tulis vähän parempi. Ja sitten tässä on yksi luumupuu, joka meidän iskä leikkeli sitä kerran. Ja ne insinöörihan ei ymmärrä tällaisia herkkiä kasveja. Hän leikkasi nurmikkoa ja vittuuntui, että mikäs puu olet. Siinä oli hyvä sinikka, semmonen sininen luumu ja pirusti tullut aina luumu ja oksat notku. Niin hän sitten joku kesäpäivä otti saha ja leikkasi ylimääräiset okset pois. Ja no ei se ole niin yksinkertaista kuin Fordin rassaaminen, niin se sitten taisi sen takia kuolla. Mutta tässä on vähitellen uusi kasvanut tilalle, niin sitä en ole ikinä mihinkään suuntaan ohjannut. Mutta vittu! Nyt rupeaa riittää. Joo. Mä olin tänään sen takia kylillä ihan aamulla 10:00 tuolla Myyrmannissa. Mulla oli terveystalo varattu aika. Mä olin toissapäivänäkin liikkeessä ihan sen takia. Mulla oli verikoe, aika laaja verikoe ja mulla oli tänään varattu aika terveystaloon ja menin sinne, niin venasin 40 minuuttia eikä lääkäriä kuulunut sovittuna aikana ja menin kysyyn, niin ei hän ollut paikalla, niin en tiedä mistä tämä johtuu, mutta petyin tietysti vähän syvästi tällaiseen palveluun. Eli en nyt sitten, tulokset on kyllä siis saanut, niin se ei mitään vakavaa ollut ainakaan minun tiedon ja terveystalon viitearvojen perusteella, mutta olisihan se toki ollut hyvä lääkärin luona käydä, mutta ei voi mitään sitä. Ei nyt tänään ollut, mä menen sitten ensi tiistaina, niin sitten hän kertoo lisää. Joo. Se on ihan hassua, kun meikäläinhän on niin vähän käynyt lääkäreissä viimeiseen 5 vuoteen. Viime kesänä oli yksi oikein paha korvatulehdus ja sitten sitä ennen en tiedä, milloin olisi joku flunssa ollut, niin tälleen vakuutuksen omaavana henkilönä ihan hauskaa sinänsä käyttää. Eihän se mitään hauskaa ole lääkäriin mennä, mutta käyttää tätä vakuutusta, kun sekin maksaa jotain rahaa, niin kerrankin siitä on jotain hyötyä, kun käy nyt tuolla terveystalossa. Mutta no, eivät sitten maksavaa vakuutusasiakastakaan halua näköjään nyt 100-prosenttisesti palvella. Siinä on muuten meikäläisen paskaa. Siellä on pienet elukat pyörii ja pienet hyönteiset ja kyllä se kesä tulee paskakasaankin, ei sille mitään voi. Siitä mä ajattelin tänään kuopia nämä kaikki paskat. Tässä on niin paljon puutarhajätettä ja mun paskaa tuosta huusista oikein monelta vuodelta, että mie laitan ne johonkin säkkiin ja vien Heinolaan mökille ja rupeen sitten kasvimaalle levittää omia maatuneita paskoja. Nyt on alettava oikein kunnon biodynaamiset viljelymenetelmät käyttöön. Nyt on niin vaikeat ajat, pojat, että kovatkin keinot on otettava käyttöön keinoja kaihtamatta. Hirvikärpäsen näköinenkin peli tuossa paskakasassa vaan mölliin, että kyllä täällä on niin kesäistä, että mut joo, semmoista. Sitten vähän koulussa ruokaa taas ja hetkellistä vaskishengausta. Olihan se mukava huomata oma juttukin tuolla Vantaan Sanomissa, niin sitä sitten sai esitellä ihmisille. Näin. Kyllä täytyy sanoa, että
näin niinku vihreäksi profiloituneena ehdokkaana, niin tää meikäläisen ulkohuussiharrastushan on niinku oikein mainio meriitti. Uskoisin, että näissä vaaleissa ei kovin montaa muuta ympärivuotista ulkohuussin käyttäjää ole tarjolla. Ja tässä meidän Suomen suurimmassa vaalipiirissä Uudellamaalla ollessani ehdokkaana rohkenen jopa väittää, että mahdan olla kenties ainoakin sellainen ehdokas. Ei meitä joka tapauksessa montaa ole. Mitään tilastoa aiheesta nyt ei varmastikaan ole tehty, mutta ehkä minä voin ottaa tästä vähän koppia ja tässä voisin tällaisen pienen huussiesittelyvideonkin tehdä, niin näette vähän, täällä on Kai Stenvallin taidetta, ei ole alkuperäisiä, kotiliettä löytyy, on niin tällaista kotoisaa tunnelmaa, niin mukava sitten Pietarsaaren paperitehdas. En muuten tiedä yksi, minkä takia mulla on paperitehdas Pietarsaaresta mun seinällä täällä. Vähän kotiliettä, oikein tämmönen kotoisa kepulaismaalaisromanttinen 50-luvun henkeä huokaileva hermeettinen kokemus. Ja sitten tää joku tämmönen naru, joka on jäänyt tohon kiinni tohon kakkosnelosen pieleen ja ihan sattumalta näyttää minun mielestä pieneltä pojalta, joka seisoo ja pissaa. Eli tossa on se poika ja tossa on se pissa, toi lätäkkö niinku. Mut tää on hieno huussi. Jaakko Teppokin tykkäisi. Et jos haluatte huussikansan puolustajaa eduskuntaa, niin Veeti Salo on tähänkin vikaan se oikea ratkaisu. Joo. Sieltä lähti Fatali Seedsiltä, suomalaiselta chili-asiantuntijalta ja chili-yrittäjältä nyt tilaukseen 10 siementä. Siinä on 3 tomaattia ja paria paprikaa, sitten on chilin siemeniä. Vähän myöhässäkin ollaan chilien näkökulmasta varsinkin. Tai siis tomaatit on ihan jees laittaa, varsinkin mulla kun tulee sinne ulos kasvamaan, niin niitä ei varsinkaan kannata niin turhan liikaa kasvattaa taimena, kun ne vasta pääsee kesäkuun alussa sinne maahan, mutta se on se pari kuukautta ja chileillä kyllä niin olisi ihan hyvä, jos olisi jo kuukausi sitten laitettu multaan, mutta onhan mulla nyt jo vähän sen taimia tulossa tuolla yläkerrassa, että joo, nyt saadaan lisää siemeniä. Mulla oli monta vuotta Fatalilta tilatut siemenet riitti. On mulla vieläkin niitä vähän sen, mutta siellä on jotain mahdottoman tulisia, niin mä tilasin nyt taas. Ja vuosi sitten mä tilasin Virosta, virolaisesta siemenkaupasta. Siellä maksoi kaikki tomaatin siemenet jotain 50 senttiä pussi. Tää kun menee tuonne rautakauppaan tai minne vaan Bauhausiin, no tai 4 € pussi, 5 € pussia. Aika peruslajikkeita, mutta virolainen semmonen siemenen maailma, niin ihan sikahalpoja euron siemeniä ja valtava valikoima erilaisia hassuja vanhojakin venäläisiä lajikkeita ja nää on just sieltä. Mulla on näitä lajikkeita viime kesän ihan hyvällä menestyksellä kasvamassa siinä avomaalla pihalla ihan kasvimaa mullassa, niin tämmönen Zemliak ja Subarctic ja hyvin on pienet taimet tulolla 3 viikkoa sitten kylvetty. Ja täällä on sitten vähän chilejä ja paprikaa. Joo, mutta sieltä siemenemaailmista mä oon tilannut viime vuonna, mulla on niitä siemeniä vielä, mä otan 90 lajiketta, taisin tilaa 90, niin niitä riittää vielä pitkäksi aikaa, mutta tilasin nyt sitten vielä jotain vielä lisää. 3 erilaista tomaattia, jos sinne ulos vaikka laittaisi, mutta joo. Tässä on siis paprikaa ja tuossa on sitten jotain chiliä. Näin, kyllä se lähtee tästä taas pikkuhiljaa. Sitten niitä on taas toukokuun puolessa välissä se 300, niin kuin monesti on ollut. Se on aika hieno harrastus tämäkin kyllä ihmisellä olla sitten siellä Heinolassa kirotaan, kun epäonnistuu kesällä. On kuuma tai liian kylmä tai jotain muuta kaameaa. Ja sitten syksyllä huomataan, että ei kitketty tarpeeksi ja ei ollut hyvät lannoitteet ja just rikkaruohot vei voimat ja sitten tuli vielä syksyllä hallatkin ja kaikki epäonnistui. Mutta joka vuosi virheistä ei opita. Aina joka kevät on loppujen lopuksi, vaikka joka kevät sen enemmän tietää, että on taas mahdollisuus pettyä, niin joka kevät myös sen unohtaa sen syksyn luovutusmielialan. Viime syksy piti olla viimeinen syksy, kun on kasvien kanssa tekemistä.
Kyllä mä itsekin sen tiesin, että tää on vaan sana helinää. Kunhan kevät alkaa tulla, niin Johan rupeaa taas sormet syyhyää ja näinhän se menee. Eikä sitä tarvi niin vakavasti ottaa, vaikka tulisi epäonnistumisia. On tässä onnistumisiakin mahtunut. Mulla on ollut nyt toi kasvimaa jo 4 vuotta peräti. 15, 6, 7, 8. Kyllä maar, kyllä maar. 15 oli ihan, se oli harjoittelu. 16 meni hyvin. Niin kuin, se oli mun mielestä aika hyvä. 17 oli semmonen tosi huono mun mielestä. Ja nyt tää 18 oli semmonen aika hyvä. Että osin oli aika hyvä ja osin aika huono, mutta kokonaisuutena niin ehkä ollaan menty aina parempaa. Ja toivossa on hyvä elää. Voi olla, että tästä tulee hyvä vuosi. Luultavasti ihan samaa paskaa kuin aina ennenkin, mutta ei se mitään. Se puuhastelu on tässä oleellisessa osassa. Tää on mielenterveydellekin mukavaa luoda kasveja ja nähdä sitä kasvua jotenkin. Semmoista elämän iloa tässä kaiken muun hektisen maailman parantamisen ohessa, niin kiva nähdä, kun Zemliakissa alkaa jo tulla ekat kunnon lehdet, niin ai ai, kyllä herkutellaan sitten joskus. Joo, en ole muuten käynyt 2,5 viikkoa hiihtämässä, niin tää on ihan hyvä. Latuki on ihan ok kunnossa. Välillä on aika paljon roskaa, mutta kyllä se mun vaatimuksia täyttää. Tämähän on iso ristiriita kyllä. Ja tää on oikeasti mielenkiintoinen teoreettinen kysymys, että minäkin kun mielelläni nautin tästä verovaroon kustannetusta julkishyödykkeestä, eli näistä koneella tehdyistä saastuttavista hiihtoladuista, niin milläkö sekin on maksettu? No jollain verovaroillahan se on kustannettu, joillakin verovaroilla, mitä Suomeen tuottaa Suomessa eritoten saastuttava vientiteollisuus ja muutenkin voimakas kulutusaste, kulutus ja korkea tekninen kehitys, luonnon hyödyntämistä siis. Tai raiskaamista tai riistämistä, miten haluaa ajatella. Mutta niin, tässä minäkin, vaikka miten eläisin toisin sanoen, niin tätä hiihtolatua mielelläni hyödyntävänä kansalaisena olen osa tätä ylikulutuksen kuviota. Eli täysin suoraselkäinen, jos olisin vihreä semmoinen täysin. Enhän tietenkään edes edusta mitään ihanteellista askeettista elämäntapaa ainakaan vielä. Mutta sitten jos edustaisin, niin kaikista loogisin tähän olisi, että linjani olisivat jossain tuolla. Eivät tässä kapitalistiladulla. Tuolla Joukahaisen suolla menisin. Niin siinä olisi meininkiä. Joo, ei tässä nyt kummasia hiihellä, mutta tommonen 5 kilsaa. Ei se ehkä ole niin paljon. On se varmaan sen verran. Tosta vaan puro yli ihan rohkeasti. Siinä on sitä jäätä ton pintaveden alla. Niin. Joo, ihan paljon lunta kyllä on vielä, että vaikka olisi samanlaista säätä, niin sanoisin, että viikko pari mennään hyvin. Mähän viime vuonna kävin hiihtää vikan kerran vasta ai vittu, maaliskuun vikan päivän iltayöstä. Tulin kotiin siinä 10 minuuttia vaille ennen keskiyötä, eli ennen kuin alkoi huhtikuun. Ja viime vuosihan meni hyvin. Aloin siinä helmikuun 8. päivä hiihtää ja tuolla ja vajaa 2 kuukautta. Kävin liki päivittäin hiihtämässä, välillä sellaisia 25 kilometrin lenkkiäkin tuli pari tehtyä. Oikein niinku retkiä. Kerran melkein Buidumjärvelle asti hiihin ja kerran hiihdin tuohon Kalajärvelle ja sieltä Juvanmalmille ja Kehä kolmosen läheltä Askistoa ja Askistosta Petikkoa ja sieltä Keimolaa ja kotia. Ja se oli jautaa. Se oli hyvä tuo viime talvi. Nyt on hiihto jäänyt vähemmälle. Silloin täytyy sanoa, että yksi syy, mikä innosti siihen, niin oli varmasti se, että oli toimiva puhelin. Nyt puolustuspuheenvuoro toimiville älypuhelimelle. Oli siinä Spotify Premium, niin oli se kovaa meininkiä. Tuolla vaan kuuntelin afroamerikkalaista musiikkia, R&B ja
punk ja soul skene tuli siinä opiskeltua ikään kuin ihan ohi menne ja oli ihan, oli jautaa. Nyt kun ei ole ollut toimivaa puhelinta, niin tää on vähän tylsempää, mulla on niin tylsät ajatukset. Niin. Mut joo, tää vuosi on ollut heikko tää hiihdon kannalta nyt, että ihan joku alle 50 kilsaa. Viime vuonna oli tosiaan se aika tasan 200, mikä sitten jäi käteen, mutta silloin mentiin koko maaliskuun vallan hyviä. Ei ollut ladut mun mielestä edes kovin sotkussa ja huhtikuun puolellakin olisi luultavasti vielä viikon verran päässyt hiihtämään. Silloinkin pääsiäisaika oli ihan hyviä säitä. Lunta riitti, mut joo. Nyt on vähän vähemmällä. Tää on mulle kyllä tällaiselle kaltaiselle vähän perfektionistiselle ihmiselle hieman rankkaakin tämä, ettei ole käynyt hiihtämässä. Minä jotenkin näissä petollisissa haavekuvissa ajattelin, että lukuloma on sitten älyllisen lukemisen ja sen vastapainoina alkukantaisen primitiivisen verikusiroiskuisen hiihtämisen sävyttämä todellinen ihmisen telosta toteuttava eudaimoninen ajanjakso maallisessa elämässä. No, ihan näihin kauniisiin kuviin ei olla päästy tietenkään, koska tuommoinen etukäteen suunnitteluinen haaveilu on joutavaa ja aina epäonnistuvaksi tuomittu. Joten nauttikaamme tästä hikisestä olosta tällä hetkellä, kuin meillä ei muuta elämässä olisi. Punajuurta, peruna, porkkana, sipulivalkoisuus. Siinä nuorisolle kasviksia. Jes, siellä on nyt öljyä ja sitten on aurinko kuivattua tomaattia ja niistä öljyä. Kasviksina on kaalia ja perunaa ja punajuurta ja porkkanaa ja sitten sipulia ja valkosipulia. Ja tuolta rupisia perunoita, suurin kasvattamia, vähän jo vihertäviä melkeinpä osa eteisestä. Oli aika pitkät idut, mutta otin poikkeen, niin sitten niitä ei enää ole ja ongelma on ratkaistu. Sillä oleminen on havaituksi tulemista. Ja sitten täällä on yksi peruna kanssa tähän karriin. Tästä tulee siis jonkunlainen karri. En ole pitkä aikaa kokkailu, nyt on huonoa elämää pidetty, mutta äkkiä päätin. Meillä on nyt äiti viime aikoina itse asiassa ottanut yllättäen nyt kovaa kokkausvasta, mutta päätin tässä nyt, kun näkyy kaikkea olevan, että kokataan nyt pitkästä aikaa. Tämähän on joku ihan perus karri vaan ja nyt ei ole mitään liotettu herneitä papuikaa tätä varten, mutta meidän äiskä oli tilannut jotain hävikkiruokaa tämmöisen ison lootan ja ne olisi mennyt kaikki roskiin jostain stilistisestä syystä, että pakkaus on vaihtunut tai jotain muuta kamalaa. Että kyllä tämä niin kuin kertoo tästä meidän yhteiskunnasta oikeasti jotain, että tuommoinen iso satsi ruokaa niin on mennyt oikeasti sen takia roskiin, että päivämäärässä ei ole välttämättä mitään vikaa edessä, sitten joku pakkaus vaihtuu ja sitten menisi hukkaan. Ja ylipäätään nämä päivämäärät, niin siinä on kyllä niin tyhmä laitos. Mä en niihin luota ollenkaan. Mähän itse aina leikkaan leivistä homeet ja syön just tollasia, sanotaan, että 0,5 senttiä saa olla enintään ituu perunassa. Mä saatana, noissa oli 15 senttisiä matosia. Et kyllä tää on mennyt, huomaa, että täällä ei ole ollut täällä Suomessa pitkään aikaan niin kuin nälähätää tai yhtään mitään muutakaan niin kuin kosketusta elämää ja resursseihin. Että mun mielestä meidän elämäntavassa, niin se on tavallaan perustavanlaatuinen ongelma, että kun me eletään niin abstraktissa yhteiskunnassa, niin meidän arkikokemukseen ja elämän piiriin ei kuulu niin kuin käsitys resursseista. Että joku maatalousyhteiskunnan ihminen on ymmärtänyt aina hyvin sen, että kun hän lämmittää nyt 200 enemmän mökkiä, niin sitten hän on keväällä viikon enemmän töissä. Tai jos hän nyt ottaa enemmän perunoita, niin se on sitten sen verran lisää peltoa. Että tavallaan meillä on tämmöinen niin kuin mittasuhde ero tai niin kuin meillä ei ole sellaista meidän elämäntapaa ja sitten me vieraannutaan niin kuin just resursseista ja siitä elämän materiaalisesta pohjasta ja siitä rajallisuudesta, mitä se asettaa. Ja totta kai ihmiset on turhamaisia ja maalaisjärki on vähissään, semmoinen omaehtoinen ajattelu ja siitä just kertoo se, että uskovat ihmiset näihin parasta ennen päiväyksiin, että ne on niin kuin ihan ehdottomia joillekin, että saman tien lentää kaikki roski. Mun mielestä ihanteellinen tilanne olisi se, missä tuommoisia parasta ennen päiväyksiä ei tietenkään olisi alkuunkaan.
että jonkunlainen viite nyt voisi ehkä olla, jos on joku hyvin pitkäkestoinen tuote, niin ehkä sitten, jos siinä on joku botuliiniriski tai jotain muuta. Mutta käytännössä suurin osa meidän arkisista ruokatarpeista on ihan sellaisia, että ihan omilla aisteilla ihminen on aika hyvä eläin evoluutiossa kehittynyt, aika voimakkaat aistit ihmisellä, niin pitäisi kyllä ihan normaalin ihmisen pystyä tuntemaan eri ruoka-aineista, ovatko ne syömäkelpoisia vai ei. Ja itsehän käytän tätä omien aistien menetelmää ihan täysin. Vituttaa suunnattomasti kyllä tämä ihmisten löyhä suhtautuminen ruokaa. Ajatelkaa, että meidän kaikista ruoasta niin joku 30% menee siinä koko ketjussa hävikkiin kotitalouksissa ja valmistuksessa ja kasvatuksessa ja kaikkialla, mutta se on ihan järjetön määrä. Että tavallaan just ruoan hiilipäästöistä on jo itseisarvoisesti nykymaailmassa niin 30% sitä pelkkää hävikkiä, ja ruokahan on iso kuitenkin päästöjen lähde. Ja toisaalta siinä on myös mahdollisuudet maanviljelyssä olla paljon hiilinieluna, mutta niin kuin näin. Järkyttävää settiä. Just kasviksetkin on semmosia, että aina kun ne on vähän nahistuneita, niin just tämmönen hyvä ruoka lähtee tulille, vaikka nämä perunat, niin eipä ne nyt oppikirjan mukaisia ole, mutta oikein hyviä. Mutta joka tapauksessa me käytämme näitä hävikkipapuja ja jotain linssejä. Mulla on rauta vähän alhaalla, että täytyy vähän tuon raudan saantiin nyt kiinnittää kyllä huomioon, ja linsseissähän niitä on. Mutta nämä on nyt kivasti paistunut ja pehmennyt ja partikkelit hajonnut vähän ja kaalit ruvennut. Mä kohta rupeen maustaa. Meillä on tulossa korianteri, inkivääriauhetta, karria, paprikauhetta, chiliä, sitten vähän valkopippureita, se on enää yhtään kyllä, sitten mustaa ja kurkumaa. Sitten on jotain tämmöistä punaista karritahnaa, laitetaan sitä ja tilkka soijakastiketta. Mä luulen, että sitten on hyvä. Sitten lisätään vähän tomaattipyrettä ja kaurakermaa ja niitä linssejä ja papuja. Ja sitten vaan annetaan se vielä kiehuu. Tää on nyt aika täyteen tulee. Tulee kyllä hyvin, hyvin tönkkömäinen tästä, mutta sehän ei lainkaan haittaa. Näin teemme helpon kotiruoan. Sitten vettä vielä, niin hyvä tulee, ja ihan lopuksi aina viimeistellään ruoka sitruunan mehulla, niin ai sano entinen mies. No niin, mutta mä oon syönyt. Mitä sä oot syönyt?